Morjesta, Antti Mäki on nimi. Teen paljon duunia digitaalisen liiketoiminnan parissa. Sen parissa on vierähtänyt 17 vuotta. Verkkokauppaa, palveluita, tuotteita, paljon digitaalista transformaatiota ja ylipäätään sitä, miltä se digitalisaatio, kasvu, teknologian johtaminen näyttää johtajan vinkkelistä, miten johtaa organisaatioita ymmärtämättä teknologiaa, miten johtaa teknologiaa sitä hallitsematta ja miten johtaa kulttuuria, miten johtaa runsautta, miten klaarata hommia tässä nykypäivän epävarmassa ja alati muuttuvassa ympäristössä. Puhun monenlaisille yleisöille, suurista konferensseista, hallituksiin ja pienempiin, intiimimpiin tilaisuuksiin,